tähän pitäisi saada varasto, niin onnistuuko? Totta toki. Tervetuloa tänne Timpurilta talon YouTube-kanavalle. Tosissaan nyt me ollaan tekemässä Juusolle täällä varastoa. Kerros vähän, mitkä tässä oli muuten tärkeät kuin se, että pitää olla tietyn kokoinen ja miksi päädyttiin tähän tietyn kokoiseen versioon. No joo, jos lähdetään siitä liikenteeseen, tässä on siis tää on vähän niin kuin meidän takapihaa, tässä on tämmönen huoltopiha-osio ja tähän tää varasto on ihan niin kuin suunniteltukin, mutta koska tila on sillä kohtuu naftisti, niin sen takia tää piti olla niin kuin tiettyjen mittojen mukaan, että valmiit varastot, niin eihän sieltä luonnollisesti löydy just oikein kokoista palikkaa. Sitten kun haluttiin maksimoida kuitenkin se pieni tila, mikä on käytössä, niin silloin pitää itse saada päättää, että kuinka leveä ja pitkä ja syvä se varasto oli, se minkä mallinen. Jos me saadaan talot rakennettu mittojen mukaan, eiköhän me yksi varastokin saada. No niin, loistavaa, se on sitten kättä päälle. Ja sitten toinen semmoinen merkitsevä tekijä tässä oli tämmöinen visuaalinen asia, koska tämä on kuitenkin tuossa meidän talon vieressä, joka on tämmöinen hirsitalo, niin sitten haluttiin, että se olisi niinku tyyliltään istuisi siihen viereen. Ja ihan semmoista varastoa ei myöskään niinku tuolta suoraan löydy, että se täytyy sitten niinku itse tehdä. Ja sitten kolmas asia, mitä tässä mietittiin, niin se, että tämä on siis kylmävarasto. Siihen tarkoitukseen tämä tulee, mutta kun ei tiedä mitä tulevaisuus tuo tullessaan, niin toiveena oli se, että jos on mahdollista, niin ei tehtäisi ainakaan mitään sellaista, mikä estäisi tämän lämpimäksi muuttamisen jossain vaiheessa. Tai enemmänkin päinvastoin, että siinä olisi vähän niin kuin varaus sitten sille. Se on vaan varastojen suonapuolella, kun lähdet jälkeenpäin silleen, että joo, että mä laitan siihen ensi vuonna sitten eristettä seinää, jos tulee semmoinen tilanne, niin se on niin täynnä tavaraa sen jälkeen, että se on varmasti. Se on nyt hyvä tähän samaan konkurssiin laittaa. Jep. Tosissaan nyt kun meillä on eristeinen finfoami, niin tätä pystyy pitämään täysin kylmänä. Se ei mene miksikään, että tommonen taas pehmeä villa, niin se sitten lämpötilavaihtelut, niin sinne kerettyisi kosteutta, niin tää ei ole moksiskaan, vaikka ikinä laittaisin lämpöä päälle. Siinä mielessä tämä finfoami on ihan hyvä ratkaisu. Ja sitten semmonen niin kuin yksi, ehkä vielä neljäs toive on se, että tulee niin kuin tosi hyvä varasto. Niin, semmonen. Tekijät huomioon ottaen. 400 5 senttiä paksut laatat. Tässä on siis lätkätty perustukset tehty puolella. Eli tää pitäisi olla tasainen ja painumaton pohja tällä hetkellä, mutta kun me rakennetaan tämmöistä rakennusta, joka kuitenkin on kevyt perusteinen, niin jollain tavalla pitää miettiä sitä, että entä jos se johonkin suuntaan täältä sitten lähtee vähän vajoamaan, niin se on helposti sitten jälkeenpäin suoristettava. Meinasin sanoa, että mitenköhän se on pakattu, mutta sehän on pakattu niinku normaalistikin, eli ne mitä me tarvitaan on aivan alimpana. Terassijalkoja, jokainen kestää näistä 500 kiloa painoa. Näitä tulee 12 kappaletta, eli tää kestää 6 tonnia. Otetaan tähän nyt teille väliin myöskin tää kuva, että mitä tässä tehdään. Eli tässä tulee tämmönen kylmä, lämmin varasto, jota pystyy sitten tarvittaessa laittaa sinne lämmöt päälle, jos sitten tarvitsee esimerkiksi jotain maaleja tai muuta vastaavaa säilyttää. Mihin sitä enää tarvitsee normaali jiirisirkkeliiko? Varsinkin näissä runkohommissakin pääsee tosi pitkälle ihan käsisirkkelillä ja speedikulla. Ei tarvitse olla erikseen mitään semmoista isoa konetta tai rupeaa nostaa tämmösiä painavia lankkuja, vaan etenkin terassihommissa, kun saa sahattua vaikka pystypäin sitten viimeiset tämmöiset painekylöstetyt lankut oikeaan mittaan, niin tosi näppäriä. Sitten me vedetään aluksi nauloilla heppiin ja sen jälkeen vedetään ruuvit vielä tänne sitten vahvikkeeksi. Se on milli puolitoista se.
Tätä me tarkoitin siinä heti alussa, että minkä takia nämä laitettiin sitten ulkopuolelle nämä. Niin saadaan tämmönen jäykempi liitos, koska noi on nyt sisällä ja noi on siinä sisällä, niin saadaan tämmönen ristikkäisesti, että nämä estää, ettei nämä päädyt pääse liikkumaan ja nämä on sitten siinä välissä. Et periaatteessa jos tarvitsee terassia tehdä eikä ole tilaa tehdä sillä perinteisellä niskatekniikalla, niin silloin just ne kannattaa pyrkiä siihen, että saa ulkonurkat tälleen niin kuin ristiin laitettua, niin siitä tulee jäykempi rakenne. Finfoam rossipohjan eriste, tää on 21 senttiä vahvaa ja tää tulee 7 senttiä tästä rungosta ylöspäin ja sitten 15 senttiä alaspäin. Niin ne tulee aina puoliksi tänne parrojen päälle, että siitä tulee yhtenäinen pinta, mutta se on paljon helpompi näyttää, joten ruvetaan laittaa paikalleen. Pituussuuntaisesti nämä on sahattu siten, että nämä on semmonen 1,5–2 senttiä päädyistä jää vajaaksi. Syystä, että kun tää laitetaan tähän paikalleen, niin molempiin päihin saadaan sitten uretaanit, että se saadaan tiivis sitten ne päädyt myös. Mutta ei siinä kummosempaa. Ruvetaan asettelemaan sinne. Ja täällä on nämä tämmöiset pikkusiivekkeet, jotka on reunoilla, niin ne sitten taipuu tonne nätisti, että näyttää aika hyvältä. Se on siinä. Ei muuta, kun otetaan se ylijäänyt palanen, laitetaan se tohon päähän ja sitten taas siitä jatketaan. Tää on ihan sama kuin asentaisi parkettiin, laminaattiin, vinyyliin. Samalla tavalla täällä on tämmöset pontit. Eli hukkaahan tästä tulee todella vähän, koska aina päästään sitten jatkamaan sillä palasella. Nyt taas kun sahataan, niin tää on sitten se, jolla lähtee sitten toi seuraava taso sieltä. Voisi olla ihan pykälää pidempi puukkosahatera, niin helpottaisi. Tää taas tulee tähän, mutta se nyt on siinä mielessä ihan sama. Me voidaan vaikka vaihtaa sitten näitä, mistä me aloitetaan. Tälle ei oo merkitys. Nyt sitten, koska jatketaan täältä, niin tää otetaan aluksi sinne ja tähän väliin vedetään uretaanit. Kontti täyteen ja
Joo, nythän meillä on täällä reunoissa, tehdään tänne pikku vahvikkeet, jotta sitten kun tänne tulee vaneri tähän päälle, niin sitten tähän reunoihin tulee sitten runkotolpat. Sivuseinät nää ei ole ollenkaan kantavia, eikä oikein jäykistäviä. Et käytännössä on toi taka- ja etuseinä ainoastaan, missä on painoja. Nää vaan sitten käytännössä verhoillaan tästä nää sivut. Meillä rupeaa olemaan päivä täys. Ylihuomenna tullaan jatkamaan, kun huomenna joudun mennä tuuraamaan toiselle työmaalle, kun mulla on ainoastaan yksi työntekijä tällä hetkellä töissä ja kaikki muut on lomilla. Niin joutuu käydä sitä vähän jeesimässä. Mutta tosissaan tänään on ihan hyvä päivä saatu, että meillä on pohja täysin valmis. Meillä on tässä valmis lattia nyt, jos sitten Juuso voi vaikka nukkuu, jos ei kotiin huolita. Niin eihän siis se kummosempaa. Ylihuomenna kun tullaan jatkamaan, niin päästään tekemään runkoa tähän seinät ympärille. Ja muutenkaan, että vielä ei päästä seiniä tekemään, kun pitää vähän Juusolta kysästä tossa, että kuinka korkeaksi se sitten oikeasti haluaa tänne. Että nyt näkee sitten oikeasti sen rakenteet, miten tää tulee. Tässä on kuitenkin toi painekylöstetty runko, jossa menee sitten se 21 senttinen finfoameriste. Että se on täällä pohjalla tasa ja se tulee tähän, mihin laitettiin tää 6,5 senttinen soiro. Ja sit siinä on toi vesivaneri päällä. Tää vesivaneri on kuitenkin siitä hyvä, että vaikka lumikolaa tai ruohonleikkuri tuo, niin siitä hyvin irtoaa sitten lika ja se pysyy pinta tommosena karheena. Ja jos sit joskus vaikka haluaa, niin voi siihen vaikka asentaa vinyylin vaikka päälle. Mut joo, hyvä päivä. Vielä siivotaan ja suojataan kamat ja lähdetään kotiin ja katsotaan mitä sitten keksitään Juuso kanssa tuosta korkeudesta. Tehdäänkö minkälainen muumitalo tai semmonen hippa tähän. Eli nyt kun me ollaan itse myöskin myöhemmin sitten levyttämässä tätä, ja kuten mä tuossa sanoin, että aluksi laitetaan levy tästä tänne päin, eli tästä ulkonurkasta tonne ovelle päin. Niin eka levyhän meillä tulee 120 kohdalle, eli tähän. Ja meillä pitää silloin tolppa olla tuossa keskellä, eli 2,5 senttiä suuntaansa tosta tohon, niin siinä on tolpan paikka. Tästä eteenpäin tonne tulee 600 jaolla. Ja myöskin tää tulee 600 jaolla tohon keskelle levyä, että saadaan se tolppapaikka tähän. Eli siinä on taas 60, 2,5 senttiä puolelle, se on siitä. Eli nytten aina, jos me lähdetään mittaamaan, kun puhutaan 600 jaolla, jos me mitataan tästä reunasta, niin se on silloin tähän reunaan myöskin 60. Jos me mitataan toisesta reunasta, se on myöskin toisesta reunasta siihen 60. Eli se on aina se 600 on keskeltä keskelle puhutaan mitta. Ja sen takia tässä alussa nyt tää eka välihän ei ole täysin 60, koska meidän pitää katsoa se kipsin mukaan. Nyt meillä eka kipsi päättyy tähän, nyt me tästä lähdetään mitottaa sitten tosta reunasta, että meillä aina tulee täydellä levyllä sitten läpi, jotta meidän ei tarvitse aloittaa vajaalla levyllä. Ja nyt meidän ei tarvitse miettiä mitään nurkkavahvikejuttuja sun muita vastaavaa, koska tää on kuitenkin vaan kylmä pihavarasto, jos on mahdollisuus pitää niinku pikku lämpöä päällä, jos haluaa. Ja joo, ulkopuolelle ei tule tuulensuojalevyjä, niin me voidaan mitottaa se täysin sisäseinän mukaan. Ulkopuolelle tulee paneelit ja koolaus siihen, niin sillä ei ole täällä ulkopuolelle merkitystä, että onko täällä 120 jako
vai millä se menee. Mutta toisessa tapauksessa se mitoitettaisiin ulkoseinän mukaan ja tulossa saisi sitten 120 tuulensuojalevyt. Eli tässä joutuu aina miettimään sen seuraavan työvaiheen, että tehdään se seuraava työvaihe mahdollisimman helpoksi, koska muuten se levymenekki on paljon enemmän ja sitten hitaampaa työskennellä. Niin tässä runkomitoitusvaiheessa ihan rauhassa käyttää muutaman sekunnin pidempään siihen, että miten kuuluu se rakentaa eteenpäin. Mainostauko. Tämän kurkkauksen lopputulokseen tarjoaa Hikoki. Ei muuta kuin jatketaan työtä. Joo, eli nyt tehdään tähän alajuoksua läpitteli. Mä vedän nyt sen ruuveella, jotta mä saan sen alajuoksut tiukasti tuohon sitten kiinni. Ja sen jälkeen mä vielä piikitän se sitten naulat sinne kylkeen. Tänään on siis suunnitelmissa, että tehdään tähän runko valmiiksi ympärille ja sitten huomenna päästään noihin kattotuolten pariin. Että harmiko meillä on toi kakkoskutona on vähän hassun mittaista, se on just 6 metristä, niin siitä tulee aika paljon hukkaa, jos me tehdään yli 3 metriä noin kattotuolit tohon, niin pitää se kohdalla vielä miettiä, että mikä olisi fiksu, koska mä haluan alhaalle kuitenkin ihan kohtuullisen räystää, koska muuten se kaikki vesi valuu seinää pitkin ja se ei tietenkään tee paneelista hirveän pitkäikäistä. Niin jos se tekee 60-senttisen rungon, niin siihen mahtuu vielä silloin hyvin hyllyt ja saa ove fiksusti. Katsotaan miten se osuisi tähän se keskiseinä sitten. Siinä olisi 3,5. Tää 2,3. Se osuisi näille paikoille. Toi seinä keskeltä 2,7 metriä. Se ei ole ihan silloin keskellä, jos me laitetaan tuohon 60 senttiä, mutta hyvin lähellä, koska me nyt kuitenkin halutaan jättää se optio, että tuohon saa helposti hyllyt laitettua. Niin 60 senttinen palanen tohon ja sillä sitten jatketaan. Aha, osui suoraan pohjalla olevaa ruvia. Sitten se oviaukko, koska meillä tulee 100 ovi, eli pympi ovi, näin ikään, niin se ovi on silloin 98, mutta me kuitenkin halutaan, tai se, jos se laittaa tuolta päästä kiinni, me halutaan kuitenkin, että sinne saa reilusti uretaan, niin otetaan tommonen 102, niin me saadaan vielä se sitten verhoiltua joka puolelta ja tosta lähtee sitten lankku eteenpäin, niin meillä sitten saadaan molemmille puolille se 2 senttiä sitten uretaan, niin sinne saa uretaanipistooli hyvin väliin ja vaahdotettua. Ja silloin vaikka meillä tää 2.4 vähän menisi mutkalla siinä, niin sillä ei ole merkitystä. 253. Ei ihan riitä noin palaset mitä tossa on, niin otetaan täältä uusi lankku. Alajuoksut paikallaan ja sen jälkeen ruvetaan mitottelemaan sitten näihin runkoon ja tosissaan tämä ja toi takaseinä on niitä kantavia seiniä ja loput sitten nämä sivuseinät, nämä vaan lyödään kattotuoleja vasten siihen, että kunhan saisi periaatteessa ne tänään, muita kattotuoleja ei siinä mielessä ole tarpeellista vielä tänään laittaa. Kuten huomaatte, niin meillä tulee nyt pikku dilemma taho, että miten tämä ovi osuu paikalleen. Eli nyt kun meillä tulee täyslevy täältä takaa, eka levy päättyy tähän, toka levy päättyy tähän ja nyt tästä kohtaa meillä sitten 3. levy päättyisi tänne.
Mutta me nyt siirretään tätä tolppaa kuitenkin tähän reunaan. Aina oven reunassa kuitenkin pitää olla tolpat, muuten tämä joutuu kasvattaa esimerkiksi laudalla. Ja tää vikaväli on 60, eli leikataan tähän sitten tää vikalevy joka tapauksessa. Samoin tässä sitten joudutaan leikkaa tommonen muutama senttipalanen pois. Eli aika tämmönen yksinkertainen pikku siirto joutuu tähän tehdä. Tietenkin jos se alun perin ove olisi mitottanut tuolta päin tähän 120 jakoon, niin se olisi ollut helpompi. Mutta me nyt haluttiin, että tähän jää ehjää tilaa tasan 60 täältä päin. Ja on mitoitettu molemmin puolin nämä tolpat aina samoin kohille, niin me saadaan sitten kattotuolit taas tuolta päin myöskin, että niissä on oikeasti aina kanto alla. Tää ei haittaa, vaikka me siirretään toi tommonen pari senttiä toiselle puolelle, niin se kattotuoli silti tulee paino oikeaan paikkaan. Tolppa. Tää on kantava seinä. Tänne tulee 2 tolppaa näin päin. Ja jotta tuolta sisäpuolelta sitten saa kipsilevy kiinnitettyä tähän seinään, niin se jää tohon ja tää puoli sitten jää tähän. Eli tohon seinään pitää eka laittaa kipsi noin ikään, niin silloin päästään kiinnittämään vielä tähän hyvin. Jos se laittaa toistepäin ne kipsilevyt sitten, että tähän aluksi, niin se on hankalempi saada tohon. Mutta tää kulmarakenteet, aina kun saadaan tämmönen ristikkäinen rakenne, niin tästä tulee paljon kestävämpi. Sen saa tosta kiinnitettyä, ammuttua toisiinsa, tästä ammuttua toisiinsa. Se tulee niin kuin jäykistäväksi rakenteeksi tähän. Ei muuta kuin muihin samalla tavalla merkit ja sen jälkeen ruvetaan sitten mitottaa 600 jaolla nämä välitolpat. Sitten tipsi tähän mitoitukseen, että koska meillä on tästä lähtee se 60 jako ja mulla nyt ei ole muuta täällä kuin kuvaaja pitämässä mittaa, niin sitä aina pitkällä mitalla vedetään läpi. Ja nyt kun meillä on aina tuolla puolella rasti, 60 rasti, 120 rasti, 180 rasti, 240 rasti. Ja sitten tulee 3 metriä tänne. Eli se viimeinen sitten joudutaan tosta leikkaamaan tänne muotoonsa. No niin, runko tässä poikkeaa normaalista talosta tai autotallista siinä, että mä en laita tähän kyseiseen runkoon ollenkaan sitä pystyjäykistävää koolinkia sinne, koska silloin se tekee meidän yläpäälyn rungo niin ohkaiseksi. Ja kuten jos katsotaan noita oikein vanhoja taloja, niin ei niissäkään ollut. Ja tässä on kyseessä vaan varasto ja kaikki paino esimerkiksi kattotuoleen kohdalta tulee suoraan runkojen päälle, joten meillä ei tarvitse sitä painon jakaumaa miettiä siinä. Lisäksi meillä on myöskin eristeenä tässä se Finfoami 10-senttinen levy, niin se uppoo tarkasti tonne mittojen mukaan, eli meillä ei tarvitse semmoista 5 sentin kolosta tehdä sinne yläpuolelle. Meillä on alajuoksut paikallaan, siellä on mitoitukset laitettu. Nyt mä laitoin yläjuoksut tähän vierelle. Ja nyt mä suoraan käytännössä kopioin alajuoksujen paikat tosta, että voisi se erikseen käydä mitottamassa tosta, mutta nyt mä saan samalla piirrettyä suoraan siihen viivat. Sen jälkeen kun mä ammun noi rungot tuohon paikalle, niin mä vaan nostan tän yläjuoksun sinne päälle. Ja sen jälkeen kun mulla on yläjuoksu siinä päällä, niin siellä on valmiit viivat, niin ammun ne kiinni. Sen jälkeen me saadaan molemmat puolet tästä nippuun ja sen jälkeen me ammutaan tänne päihin tää, joka sitoo sitten nämä nurkkarakenteet. Niin sen jälkeen me saadaan jo sitä vähän pysymään pystyssä paremmin. Sen jälkeen me voidaan laittaa siihen jonkinlainen reiva. Tää on niin matala, että mä en reivaa näitä ollenkaan vielä tässä vaiheessa. Mä laitan kaikki tolpat pystyyn ja sen jälkeen vasta reivataan sitten se niin kuin näin päin. Koska sille ei ole merkitystä, jos samalla jaolla on ala sekä yläpää, niin me saadaan vielä näin päin sitä käännettyä. Näihin runkohommiin pätee semmonen naulojen määrässä semmonen nyrkkisääntö. Eli 4 tuuman runko. Eli kun se on 2/4, niin silloin siihen tulee 4 naulaa. Se tarkoittaa 2 naulaa per puoli. Eli jokaista 5 senttiä kohden tulee 1 naula. Ja taas jos on 2/6, joka on 150 milliä, ja se on 6 naulaa, eli 3 naulaa per puoli. Ja taas 2/8, 8 naulaa, 4 per puoli. Eli semmonen ihan perusnyrkkisääntö. Nyt kun on 2/4, niin 4 naulaa, 2 per puoli. Ja jos et pääse ampumaan esimerkiksi tässä seuraava kohdalla, ei pääse täältä ampua kaikki niin kuin 2, niin sitten ammutaan tuolta sivuista ne 2, koska ei mahu toiselle puolelle pyssyväliin. Eli se on semmonen perusnyrkkisääntö, jolla pääsee aika pitkälle näissä runkohommissa.
Ja nyt kun meillä oli pohja oli tasainen, meillä on millille tai pitäisi olla ihan milli 2 sisältää koko pohja, niin nyt me sitten tolpat kun tähän laitetaan, niin kaikki on saman mittaisia, niin ei tarvitse sitä normaalitilannetta, kun laitetaan sokkelin päälle, niin pitää tarkastaa se pohja ja sahata tolpat sitten sen mukaisesti. Niin. Noin. Ja vasara on ihan hyvä olla lähellä, koska siinä vaiheessa kun ampuu sitä ekaa naulaa, niin se monesti saattaa sitten vähän liikahtaa, niin saa sitten naputeltua se suoraan siihen viivaan. Niin silloin kun se on siinä viivassa, niin sitten pysyy rakenne myöskin suorassa. Noin ikään. Ja kuten huomaatte, ne pysyy aika hyvin siinä paikallaan ilman, että meidän tarvitsee laittaa vielä mitään ristitukia tai muuta tähän. No niin, ja sitten seuraavana meillä on hommana tässä sahata nämä päätytolpat. Molemmille puolille tulee huikeat 3 kappaletta ja ne vedetään vaan niin sanotusti pitkänä yli. Mutta mä kuitenkin sen verran vedän, että siellä ylhäällä tarvitsee katolla vaan sahata sitten tämmönen pikku nysä. Että jos mä joutuisin sahata tämmösen 6-metrisen lankut tuolla ylhäällä, niin sitä on hankala pitää yhdellä kädellä ylhäällä. Mut joo, eli 6 kappaletta sahauksia. Tässä on noin kaikkein pisimmät menee tähän korkeampaan päähän ja noin loput on sit vähän lyhkäisempiä, niin myöhemmin päästään niitä sit poikkaseen, mutta ei muuta kuin ajetaan poikki. Näillä tosissaan kun ei ollut mitään kantavaa merkitystä, että nämä on käytännössä vaan niinku sivuseinät. Sitten meillä pitäisi olla nopea tarkastus, on runko suora, hyvä, kaikki kunnossa. Hups, keikkaa. Otetaan telineet mukaan, niin päästään huomenna tekemään kattoa. Kiitos kun jaksoitte katsoa videota tänne loppuun asti. Me nähdään taas ensi viikon perjantaina. Pitää nyt lähteä kaupakautta ostamaan muutama 2-6 lisää, niin saadaan toi kattoa huomenna sitten tehtyä. Ja sitten myöskin seuraava videoaiheena meillä on sitten tämän eristys ja tuo katon tekeminen. Nähdään taas viikon päästä. Hyvät viikonloput. Se on moro. Woo! Ching ching ching!